Evankelista Luukkaan mukaan 23. luku, jae 33. He ristiinnaulitsivat Jeesuksen ja rikolliset. Kumarramme ja ylistämme sinua, Herra Jeesus Kristus. Pyhän ristisi kautta lunastit maailman. Kädet ja jalat ristinpuuhun kiinnitettyinä, Jeesuksen jokainen liike on täynnä kipua. Kuinka nöyryttävää onkaan joutua naulituksi ristille. Herramme huutaa Isälle, Jumalani, Jumalani, miksi hylkäsit minut? Armahda minua, Herra, armahda meitä kaikkia. Ole meille armollinen, pyhän nimesi tähden.